Siinä
Hyvin menee.
vaan. Mene! Papa,
11.38. No, näin juuri pitää, eli maalin tullessa hymyilyttää. Eli Siru Riihijärvi tuli siinä ensin ja Anni Huttunen perässä, Siru Heinolasta ja Anni Turusta. Ja meidän rikioma maraton ja juoksukoulumme Maarit Huttunen Heinolasta ajassa 1.12.10 ja Kristiina Vesman 1.12.16. Päivänvaari on siellä kovaa juoksemaan itsekin, mutta kuka voittaa tänään miesten puolimaratonin? Nopeasti. Ja vielä tuut. Niin voisin tulla ehkä maaliinkin. Mutta enpä tule, kun olen tässä höpöttämässä omiani. No niin, ja näinhän tässä käy, että voittajan on helppo hymyillä. Kakkosena maaliin saapumassa Mister Kaupunkipuistojuoksu Kimmo Ahonen.